meidän RAV4 olevina ollut ylläpitolaturissa useita viikkoja. Ei tapahdu mitään. Katsotaan, kun saataisiin tuo avain tuosta, mikä käy sitten tuonne lukkoon. Yhdellä kädellähän se on vaikeaa. Hetkonen. No, nythän meillä on. Tämähän menee tänne tässä asennossa. Eipä juuri ollenkaan. Sitten pitää laittaa tähän asentoon. Sitten se menee pohjaan. Ja kääntyy. Saadaan ovi auki. Tämä kun on työauto, niin jolla ei ole nyt ajettu hetkeen. Pitäisi ruveta elvyttämään ja katsastuskin taisi olla vähän vaiheessa. Siellä se ylläpitolaturi vilkkaa. Minäpä laitan tuon konepeli tuen tuosta. Meillähän on tuossa tuo rakas nokomme. Katsotaan, saadaanko sitä vähän annettua apuvirtaa. Täällähän meillä on releet ja sulakkeet. Tuostahan sitä annetaan plussanapa niin sanotusti, ja sitten otetaan tuota maata. Minäpä ne asettelen tuosta. Siinähän se meillä nyt on. Katsotaan, saako kontaktia laittaa nokopuusti päälle. Nyt se rupesi sinne syöttämään virtaa ja varmaan saisi hetken antaa rauhassa sen tuossa muhia. Ja mä katson, että tapahtuuko mitään. Kato. Heräs. Ja tämähän on hybridi. Ei varmaan tykkää tämmöstä seisomista. Kyllä täällä suristaa nyt ainakin. Alkolukko meillä on. Eipä hätäiset lähde. Hätäiset lähde ainakaan. Puhalletaan. Antaako käynnistää vai onko ongelmia? Kato, vielä se antaa. En tiedä, antaisiko illalla. Joo. Katsotaan, riittääkö se nokossa puusti. Heräs se. Puhallekset heti täysillä. Otetaanhan pois, niin kuluttele.
Nämä Toyotat oikeasti ihan hyviäkin autoja. Tää on niin kuin taksikäytössä ollut ja ei ole vielä poistunut käytöstä, mutta saa nähdä mitä tälle keksii. Kato, on siellä olevinaan hybridiakussa niin virtaa, mutta se olisi mukava, kun se varmistaisi tuon käynnistysakunkin virrat tuo. Voitaisiin vilkaista, mitä volttia se näyttää tuo käynnistysakku. Tää vähän kaivella. Se on tuolla takakontissa. Akkuhan on täällä kontissa, niin tuolla. Siellä. Aika pieni. Minäpä käyn tuon yleismittarin, niin katsotaan, että mitä se näyttää. Annetaan meidän Nokoon vielä siinä vähän syöttää virtaa. Nyt on meillä mittari. Oi, mikä täällä on. Sitä pitäisi jatkella tässä joskus. Mitenhän tämä nousee? Siitä se nousee. Saadaanko pysymään? Nythän se näyttää hyvältä, kun Noko siellä puskee virtaa. Katsotaan. Otetaan Noko sille. Nyt on nuo kiinni, mutta ei sen pitäisi syöttää. Jännä juttu. Lisääntyy vaan. Tämähän on hyvä. Vaikuttaako se tuo? Otetaan tuosta pois. Onpa muuten aika erikoinen homma. Pitäisi opiskella tätä hybridisysteemiä, että syöttääkö se sitten tuo hybridiakku niin tälle. Eihän tässä mitään järkeä. Tää aluksi ei riitä niinku virta mihinkään ja sit kun se herättää niin tuossa olisi olevinaan tuo vihreä pallukka, niin akku olisi kunnossa. Ja näkyy vihreitä. Mitähän järkeä tässä? Ei kun niin, meillä on tuo ylläpitolaturihan se on vielä. Sekö se rupesi syöttämään?
Sehän se meillä oli. Ottahan vielä se. Niin se nyt heräs näköjään. Mutta se on kyllä jännä, että se olisi nyt lopettanut sen latauksen jossa, kun se pitäisi ylläpitää. No niin. Sieltä tippuu. Joo. Kyllä muuten vauhilla tippuu. Ei enää niin hyvä akku ollutkaan. Varmaan pitää uusia jossain. Miten se vaan vihreinen kellottaa, vaikka olevina on hyvä. Deva laatua. Ja nyt taas ruvetaan lataamaan. Onko tuo ylläpitolaturi sitten, että se ajan saatossa katkaisee kaiken syötön, kun sehän pitäisi ladata akku täytteen ja sitten ylläpitää sitä. Joku viisas voisi kertoa se. Nämä taksit on muutenkin, kun nämä laitteet kuluttaa. Pitäisi kaikki nykäistä irti jakkisti. Nyt ei jaksa ainakaan lähteä käyntiin. Nyt rupeaa ruikutus kuulumaan. Tuolla rupeaa joku pumppu suristamaan silloin, kun vähän virtaa. Noko save us. Noniin, nyt heräsi taas. Ei valmis ajoon. Nyt on taas käynnissä. Joo. Niin on se jännä, että nyt semmosia lukemia antaa sitten, vaikka ei ole polttomoottori käynnissä, että ladataan niin kuin olisi moottori käynnissä, mutta syöttääkö se nyt sitten tuota hybridiltä tällekin? En minä tiedä. Periaatteessa. Hienot on systeemit kyllä kieltämään. Joo, tuollehan se saadaan herätetty sitten. Ja nyt se heräsi se tuo ylläpitolaturikin.
No, mutta eipä tässä nyt tämä ihmeempiä, että tämmönen video oli, että saatiinko toimimaan. Kyllähän se taas siitä elpyi. Pitäisi lähiaikoina käyttää konttorilla. Eipä näissä nyt suurempia vikoja ole. Jarrupalat on kunnossa, niin pitäisi toimia. Joo. Otetaan nokko pois. Tää on ihan hyvä vehe, vaikka isompikin saisi olla. Tää on vaan 1000 amperinen. GP40. Katsotaan nyt, siihen jää se. Tuo ylläpito laturi laulamaan, että jos se sitten lataisi. Eiköhän mä tuokin oteta ja jätetään tuo levälle, niin saadaan tutkia. Tutkia ja hutkia. Pitäisikö vielä tuon taksamittarin sulakenykästä pois. Ei mulla ollut meisseliä ylimääräistä. Nykästähän se vielä pois tuolla paneelin takana. En ole niin pitkäkyntinen, että lähtisi. Nyt meillä on hyvä meisseli. No. Kyllä, sen särkimättä saa. Tuokinhan se kuluttaa kuitenkin virtaa, että otetaan se pois siitä. Niin muistetaan laittaa vielä takaskin sitten, kun tarvitaan liikennöintiä. Joo, semmoista. Kivaa. Mäkin auto on joskus myynnissä, jos jotain kiinnostaa. Itse ostaisin, jos olisi varaa heti. Katsotaan, mikä on auton kohtalo. Jeps, ei kun morjesta.